Aleksi Niittyvuopio, sirkustaiteilija ja jonglööri. Ollaan täällä Karikasniemen lähellä Muotkan Ruoktulla. Ja isän puoleni suku on tosta Karikasniemeltä kotoisin. Itekin on täällä alle 1-vuotiaana jonkin aikaa asunut, mutta sitten on sen jälkeen muuttanut Savon suunnille tonne Siilinjärven lähelle ja sieltä sitten päätynyt myöskin äidin kanssa tonne Tampereelle, jossa myöskin on sitten löytänyt ala-asteella jongleerauksen ja sitten sitä kautta vielä sirkuksen. Inspiraatio lähtee tosi paljon itsessään objekteista, että mua jotenkin kiehtoo se, että jos jonkinlainen objekti voisi itse liikkua, niin miten se objekti haluaisi liikkua. Itsellä jotenkin taiteellinen polku, mitä kuljetaan, mitä kohti on menossa, niin jotenkin on siellä aina joitain päämääriä, mihin haluaa mennä, mutta kyllä se kuitenkin siinä polulla sitten huomaa aina silloin tällöin, että on joku puro tai muu, mitä haluaa mennä katsomaan ja sitten se onkin yllättäen. Päämäärä saattaa vaihtua ja mukava mennä myös katsomaan sitä hiukan tuntematonta puolta siinä polussa, että mitä sieltä mahtaa löytyä. Nyt ollaan täällä Muotkan Ruoktulla, isoisä Hans Niittyvuopio omistama lomakylä. Tää on nyt ollut itselle jotenkin semmonen yhteys tänne mun pohjoisiin juuriin, että tänne on pystynyt hyvin tulemaan ja Hans on ottanut avoimin syli vastaan tänne ja ollut tosi mukava tulla tänne. Niin tää on ehdottoman tärkeä paikka ollut kyllä itselle, että tänne on aina voinut tulla kun haluaa. Ja ehkä enemmän noi fiilikset on, kun on tulossa tänne, että nyt menee käymään kylässä, mutta sitten kun tänne tulee, niin Hans ottaa iloisen mielin vastaan ja täällä on sitten kyllä mukava olla. Pohjoisessa työskentely kyllä kiinnostaa ja tuntuu myöskin, että työt vetää tosi vahvasti tällä hetkellä tänne päin. Että tuntuu, että saamelaisyhteisö, varsinkin taiteilijat, niin on todella kutsuvia, myöskin todella auttavia, että tukee ehdottomasti. Harjoittelurutiini yleensä alkaa vähän tämmöisellä pakkopullavaiheella. Se on hiukan puuduttavaa harjoittelua, missä ei vielä tavallaan pääse minkäännäköistä luovuutta hirveästi käyttämään. Sen jälkeen pääsee sitten enemmän leikkimään. Saamelaiskulttuurista, mitä mä nyt ihan konkreettistakin on ottanut omaan työskentelyyn, että mä noi poronsarvet oon ottanut jongleerausvälineeksi ja myöskin tässä nuo poronsarvet, että kuinka jotenkin kaunista se on, että oman puolen suku on tehnyt elantonsa porolla ja nyt mä teen omalla tavalla elannon niillä sitten. Kymmenen vuoden päästä toivottavasti olisi jonkinmoinen sooloteos. Toivottavasti on löytynyt jotain yhtä hyviä objekteja, millä jongleerata kuin noin mun poronsarvet. Totta kai millä tahansa välineellä pystyy jongleeraamaan ja se on tavallaan mikä on tosi hienoa ja mitä itsekin ja moni muukin jonglööri koittaa tavoitella, että löytää jonkun uuden välineen, jolla sitten lähtee tekemään jotain tämmöistä ajatonta, mikä sitten jää maailmaan. Mä oon Sami Hustler, mä teen graffitteja.
Graffitit on luontainen ilmaisumuoto mulle, koska tullut tehtyä niitä ihan pienestä pitää ja se on aina kiehtonut se maailma. Ja nyt kun sit pystyy nyt yhdistämään tämän saamelaisuuden, graffitit, kielen oppimisen kaikki, niin se tuntuu niin kuin hyvälle. Et taiteilijan tehtävä vähän vaan niin kuin trollata sitä hommaa ja media sitten on mikä on. Nyt ne on ollut graffitit. Mä käsittelen mun taiteessani saamen kieltä, kulttuuria, haluan tuoda sitä esille ja sitten kaikki ajankohtaiset asiat yritän tarttua niihin ja tuoda esille sitten myös vähän epäkohtia ja saamelaisten kohtaamaa syrjintää. Ainakin toi kielen oppiminen, se oli itselle tosi tärkeää just sen takia, kun ei osaa sitä kieltä tai vaikka mummo ja äiti puhukin sitä paljon, mutta sitten ei opettanut itselle tai ei itse lähtenyt puhua sitä. Siinä oli myös se, kun sitten esimerkiksi oma äiti niin kun sai rangaistusta koulukodeissa siitä, kun se puhui sitä. Niin sitten oli itse silleen, että tätä pitää tuoda esille ja haluaa itsekin niin kun opetella. Niin sitten se on ollut hyvä tapa itse opetella, lähteä bommaan niitä sanoja tonne. Mä saan inspiraatioita ihan niinku saamenkielisiä uutisia katsellessani ja muutenkin, mitä maailmalla tapahtuu. Mä pidän yllä tätä silleen, että mä teen mahdollisimman paljon, että on se sitten sketsausta vihkoihin tai bommaamista johonkin tonne kaduille tai muuten sitten vaan lukemalla ja olemalla kiinnostunut, mitä maailmalla tapahtuu. Ollaan nyt Näätämöjoella ja kalastuskämpillä. Tää paikka on tärkeä itselle sen takia, koska täällä on tullut vietettyä niin paljon hyviä hetkiä ja kaikki kesät ja muut tullut vietettyä ihan pienestä lähtien. Viihtyy tosi hyvin, että täällä on hyvä lataa akkuja ja keskittyy olennaiseen. Mä näen, että tulevaisuudessa mun töitä näkee useammat ihmiset ja tulevaisuudessa mä teen enemmän ja enemmän vaan tätä taidetta ja tuon esille enemmän ja enemmän kieltä ja kulttuuria. Ja mahdollisimman moni sit näkee sitä. Minun nimeni on Sunna Kitti ja mä olen kotoisin täältä Tirolta ja mä piirrän sarjakuvia. Mä oon sarjakuvia piirtänyt 14-vuotiaasta asti. Se ehkä alkoi jo aikaisemmin, koska aivan lapsena mun lempiharrastus oli piirtäminen. Ja se oli silleen, että mä saatoin niinku kävellä yksin metsässä ja miettiä päässä jotain tarinaa, niinku vaikka jotain fantasiatarinaa, missä matkustettiin jollekin toiselle planeetalle tai jotain lohikäärmeistä ja prinsessoista. Ja sitten mä saatoin niinku piirtää niitä printtipapereille. Sillä tavalla mä sain niinku kulutettua kilokaupalla paperia. Sitten kun mä keksin sarjakuvan piirtämisen, niin sitten mä tajusin, että se on tavallaan sama asia, mitä mä oon tehnyt aina, mutta tällä kertaa niinku jonkinlaisessa niinku sellaisessa muodossa, niin että muutkin ihmiset voivat nauttia mun tarinoista. Mun sarjakuvat yleensä on skifi- tai fantasia-aiheita. Mä oon ehkä semmoinen eskapistinen tarinankertoja, että niin kun mä en välttämättä tykkää kertoa itsestäni tai niin kuin maanläheisistä asioista tai semmoisista asioista, mitkä niin kuin on tosi arkipäiväisiä. Että
Mä tykkään semmosista, niin kuin missä mennään muihin maailmoihin, toisille planeetoille. Kuitenkin se aihe itse, se tarinan teema on kuitenkin joku semmoinen, mikä koskettaa minua. Se, mihin mä oon ikään kuin erikoistunut sarjakuvapiirtäjänä, on niin kuin taistelu- tai action-painotteiset sarjakuvat. Että siellä on tosi paljon toimintaa. Ehkä lennokasta ainakin. Kyllä mä yritän sinne tuoda huumoria mukaan. Mun sarjakuvat soveltuu ehkä parhaiten ihmisille, jotka ylipäätään lukee sarjakuvia. Että on olemassa semmoisia sarjakuvia, jotka on niin kuin, sopii aivan mainiosti ihmisille, jotka ei lue niitä. Se, mitä mä koen, että niin kuin sarjakuvien piirtämisessä tärkeää on hyvä yleissivistys, niin kuin, vähän niin kuin kaikessa kirjoittamisessa. Että oikeastaan se niin kuin sarjakuvissa erilaisiin ilmiöihin tutustuminen ja niiden ymmärtäminen ja lukeneisuus ja niin poispäin. Että, niin kuin, että ei sarjakuvan piirtäminen ole pelkästään sitä, että opettelee piirtämään, vaan myös sitä, että niin kuin sivistää itseään erilaisilla aiheilla ja tekee taustatyötä. Me olemme nyt minun lapsuuden kodissa Tirolla. Ja täällä tosiaan mä vietin nuoruusvuosia. Tämä ympäristö merkitsee mulle sitä paikkaa, missä mä voin paneutua omiin ajatuksiin ja antaa niin kuin vain luovuuden kukoista. Et esimerkiksi talvella mä yleensä niin kuin hiihdin tuossa järvenjäällä ja mietin mun tarinoita. Eräällä tavalla tämä tuntuu ikään kuin edelliseltä elämältä, koska niin kuin mä oon asunut Turussa 7 vuotta ja sitä ennen mä asuin täällä. Mutta tavallaan 7 vuoden aikana tämä pohjoinen on alkanut vaikuttaa niin kuin ikään kuin toiselta elämältä, jonka mä elin kauan aikaa sitten. Nykyisin mun taiteen tekeminen on paljon päämäärätietoisempaa. Silloin kun mä asuin täällä lapsena, niin mun taide oli tosiaan semmoista päämäärätöntä improvisointia. Ja siinä oli tavallaan se oma, ehkä puhtaampi ja raaempi luovuus. Toisaalta se ei välttämättä ollut niin omaperäistä, mutta toisaalta ei ollut myöskään niin kuin mitään paineita luoda mitään ja deadlineja. Se teki ehkä mielikuvitukselle hyvää, että täällä ei ollut niin kauheasti ulkoisia virikkeitä, niin se auttoi niin kuin ruokkimaan sit omaa sisäistä maailmaa enemmän. Saamelaistarinoiden kanssa se menee sillä tavalla, että mä alan niin kuin tekemään taustatyötä, että mä luen paljon tarinoita, mitä saamelaiset on niin kuin kertoneet. Ja sitten mä alan rakentamaan niin kuin mielessäni semmoista omaa miljötä niille. Mielikuvituksessani alan elämään niiden hahmojen kautta. Niin sitten kun mä olen hahmojen kanssa viettänyt aikaa ja ajatustyötä, niin sitten niin kuin mä alan näkemään, niin kuin, että minkälaisia konflikteja niillä voisi olla, että minkälaisia vaikeuksia niillä on ja miten he niin kuin pääsevät niistä yli. Että tavallaan alan niin kuin elämään sen hahmon kanssa yleensä sillä tavalla, että mä piirrän. Sarjakuvan peruskonflikti pitää olla ennen kuin piirtää yhtään mitään. Joku mun unelma olisi semmoinen niin kuin suunnitella ja toteuttaa semmoinen niin kuin todella eeppinen saaga, joka kestää sukupolven tai pari. Ja se on niin kuin elämää suurempi ja siinä kerrotaan maailman synnystä ja tuhosta ja ilman, että mun tarvitsisi murehtia yhtään mistään mitään. Hyvä tarinahan niin kuin on vastaus kysymykseen siitä, että mitä jos.